silloin, että kyllähän mun mielestä se kontrasti sitten kuvataiteeseen, ja onneksi tuli tämä taideennustus, joka vei. Mua ei todellakaan varmaan olisi, ja sitten mulla on kuitenkin koko ajan se vauhtiviehtymys ollut, niin kontrasti kuin se onkin. Se maailma on niin erilainen, ja sehän liittyy tämmöiseen nuoruuden sen aikaiseen semmoiseen itsetuhon viettiin suoraan sanoen, hakee niitä rajoja, jotka tulisi aina muutaman kerran ylitettyä, mutta ei onneksi ihan täysin.